taas kaikille! Ja tervetuloa blogin pariin taas kerran. Eli huomenna siis tosiaan Niipori. Meille tulee 2 muotoa kaaria tänne yöksi nyt. Ihan siinä kun odotellaan sitten. Wow. Arvkaa kuka lähti kotiin. Minä. Varmaan sinä. Orja lähti kotiin nyt. Mut ei. Uotti nyt Kossin kotiin ja oli mukaan liian myöhä tulla takaisin tänne, niin lähti. On niitä Pokemoni. Aha. Kato, Orja nyt oikeesti pelaa Pokemonia, kato, pitää töitä. Kato, huono heittää. Eikä Curveball. Wow. No niin, mun Pokemonit. Jani tripletään. Koska silloin tripletsin. Pelottu. Ei mitään helppoa. Oo. Niin se Tämä on aika huono. Oo. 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 Toi yksi mun lemppari, vaikka mä en tiedä mitä Pokemon. Okei. Ihan ok. Okei. Wow. Pokemonin sen nimi on Neelo. Aha. Näyttääks tää multa? Vähän. Vähän samaa näköä. Samat hiukset ainakin. Katsotaanpas. Hei! Kyllä. Ei. Oot YKK. Puolet vielä. Ui. Noniin. Tarve leikkuu aika. Merikoniin. Jee! Näytä mitä mä oon leikannut. Mä en voi kääntää tällä. Mä tiedän. Ei sinä noin. Moi tossa nyt varmaan näette jotain. Kato vai. Jotain mä jostain. Jos et näe jotain kuvaa varmaan. Joo, ne on tärkeimmät. Kaikki tulee merikoniin ostamaan meiltä. Muuten ei vielä vähän taidetta. Tossa. Saat tämmösen upean printin. Sihuharu. Kaikkihan meillä kyetään sihuharussa, eikö niin? Nokaa joo. Mulla on saippuakuppia huomenna. Jee! Saadaan saippuakuppia kuvia. Mä tuon noin mun antamat kortit. Niin. Niin söpöä. Melkein. Ei ihan. Väkiväisen RPC-merikoni, eikö niin? Joka ikinä tulee, niin saa kodessa. Onko kuva? Joo. Miksi näin valkoinen näyttää? En mä tiedä, mistä tuli tommonen ihan outo. Kaikkihan tulee meidän merikoni RPC. Se, kyllä. Arvaa. Tulee kesäkuussa. Niin, et on ehdottaa. Niin, saatte tulla ehdottelemaan. Ja tiedä tarkkaan. Esitystanssit. Mikä esitys? Ei tule shoijoreita ainakaan. Ei. Tule shoijoreita tanssissa. Ei hyi. Ottakaapas vähän mehuhörpit siitä. Ei, käänsi se kamera vähän. Siellä on. Ne on tehnyt vähän tarpeensa. Ja sitten löyllä. Ei mä näytä mun nurkan. Joo. Tässä on mun nurkka, siinä on perukki, siinä on missä toi perukki, siinä on mun... Mitä mä osoitan sitä? Tossa on mun koureppu, missä mä toin mun meikit ja Kossin. Tossa on mun oma laukku, tossa on Kossilattia. Ihan kuin koko viikossa ollut yötä täällä. Perusmäärä tavaraa. Noi. Ne näkee, kun sä juot ovaa. Se kehtuu ovaa. Sulla on hyvä. Ei oo hauskaa. On todella hauskaa. Kekittyy. Wow, Dr. House. Kyllä. Mitäs mä tässä teen? Niin. Väkivallaton. Nehän on väkivallaton. Se on väkivaltainen. Moi. Nyt me herättiin. Nyt olemme käyty tunti tässä näin. Vähän ehkä. Voisi näkee ruokaa, koska me ei syöty mitään kunnollista iltapalaa. Viimeisin me syötiin oli se kakku. Kakkupalaa ja tortiltaa. Joo. Se oli niin kuin mitä me syötiin. Oho, muki. Oho. Miksi ne kaikki haisee pesuaineet? Mä en tiedä.
Mehua ainakin otetaan. Joo. Nyt saadaan jotain pinkkiä. Se on hyvä. Ei mitä. Aamulla näkyykö jotain? Tähän hiukan pysty kääntää kuvaa. Mennään syömään. Moi. Ohohoho. Ohohoho. Katsokaa, sitä minä olen. Täällä on rahaa. Nyt mä nyt täynnä mitään. Siinä. Kato, vois pukea tai minikata, mutta ei. Mä tulen nyt pelaamaan alkuudes. Täällä on mun lempipeliä nyt. Minä olen Steven. Minä... Kato, tähän voisi olla mun seuraava kohde. Tää ranta. Kattokaapas yleisö. Sitten tässä on tää pikku ankka, joka pyytää koko ajan kyllä eikä pääse mua enää pois sit sieltä. Se niinku kidnappaa mut aina. Joo. Että se on vähän ikävä homma se. Sitten on tämmönen uusi hotelli, joka on niinku tuli uudessa päivityksessä. Vau, ja yhden huoneen sinne. Sitten tässä on tää tyyppi, joka vie ainakin outoon saareen. Viimeksi ihan huonoon saareen. Ei oo mukavaa. Nyt on ihan vaikea. No niin, mennäänpäs tutulua. Pelivi. Kato, se vaan rakentaa täällä. So cute! So cute! Eikö se koti? Ihana. Ei taas. Wow. Juokse. Yes! Aivan joi! Nyt esivuoro. Ai kauhea. Twitter-ääniä. Samalla tavalla. Ei paljon paikalla. Sano ei paljon pöydälle. Haloo. Moi, saavuttiin tänne. Mun puheeni mun laukusta on kuvaa. Voi ei. RPD. Katsotaan, osaanko nyt mitään kombottamiseen. Mä osaankin yhden. Kyllä se kätsketch. Niin, sen mä osaan ainakin. Tanssi. Mä en tiedä, mikä versio tämä tanssi tulee. Koska mä ohjelmassa on lukenut vai RPD-versio on lukenut mikä versio. No onneksi. Mä katson nopeasti sen yhden. Mulle joskus se olisi hauska. Kiva, kun sulla on crush ja hän ei vastata. Niin. Toinen elämässä.
You ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Taas siellä Sebastian tulee. Kun hän oli se, koska hän sanoi, että ei toi siis Look at these hommot. Lesbo. Haha, enää keijä. En tiedä, eikö se pöi. Moi, tervetuloa Musiikin videokonsertista. Noniin. Lyvet varten. Tää me avataan pian. Se tulee maailmalle toivottavasti, mikä on jo. Missä mä? Hän. Oi! Laitteet tuolla 3 korttia. Oh my god. Ostitko mitään muuta? Et kai sit. En. Nyt tulee mun. Haluatko ottaa mun kärkä? Joo. Oi! Nyt tulee mun soppilhaulu. Miu. Pupu hitainen emu. Se on siellä. Sitten on sen jantama. Eiku niin, mä oon ottaa tuon. Se voidaan kohta. Sitten kanale, of course. Sitten kanale, of course. Sitten tää ilmanen hypari, missä tarra. Oliko muuta? Ei. Ei kai. Sen jantama soppilhaulu. Ensimmäinen. No niin, tietenkin kattokaa tätä näin. Kattokaa tätä hommaa. Mä olen Espanjassa, mä olin. Toi on niin kiva, toi tykkään. Tosi niin kiva. Tosi super. Katsotaan teistä osaajia meidän ryhmälle. Sitten tästä samaa ihmisellä ostin. Se on mun kosmelainen muuten. Ei, mikä toi on? Mikä täältä on? Tää on ihan huono. Huono telkkeili. Sitten mun lemparit Misumpa. Ja Iu. Mulla on vielä tarra. Hetkinen, mulla on vielä tarra. Sitten tarrat. Mulla lemparit. Lesken on sekä kosti. Joo. Ja mä postin pikkuset lahjat vielä. Joo. Nyt mennään puuvillaan. Syömään ja taikeria ja jotain muuta. Ajattelin, ei jäädä kauan tässä eteen. Mulla ei ollut suunnitelma jäädä. Joo. Tekemistä ei ole tehty kovaa. Niin. Vain taidepuja, rämpäs ohut ja ei muuta. Jep. Ruokaa. Oi, nam nam. Häpöllepujat. Ei tommosena joo. Moi. Miten sä nyt Moi. Lähdetään nyt kotiin. Kuvattiin TikTokia. Vihdoinkin. Kuvattiin TikTokia. Wow. Kaupassa. Ei kuvattu sitä. Ei, lol. Nyt me ollaan lähdössä takaisin. Kyllä. Toivottavasti ensi vuonna vähän enemmän actionia. Mitäs minä takia? Tää on aika toisaalta. Niin. Oli vähän se puolen tunnin RPG eikä ollut oikein muuta ohjelmaa. Niin, kun se esityksestä peruuntui. Niin.
Voi voi. Mä haluan nähdä sen. Mä otin Niin. sen Niin. Ja syyt tuolla Niipori oli RPT. RPT ja esitys. Niin, RPD oli. Niin. Moi! Joo, neluskelusta. Varmaan kuvataan lisää TikTokia. Joo. Mun seuraava kone on Hypekon, jos hyvin käy. Mulla on Hypekonista ihan tyylin jotain. Jos ei, niin se on Merikon. Merikonissa meillä on RP. Tulkaapa siihen. Mä pidetään Blueberry Adus. Kyllä. Niin. Tuletteko RPD, se on joku 40 minuuttia. Joo. Nyt te kaikki tuutte sinne. Aha, tossa joo. Kaikki tulee ja myös kaikki tulee ostaa mulle ja Helmitä taidetta. Me pistetään kesäkuussa. Sitten semmonen, että voi ehdotella. Joo. Ehdottakaa sit paljon hyviä biisejä. Kyllä ei. Ehdotetaan huoneen. Joo. Mä voisin päästä Ei. Nyt mennään autoon, moikka. Capybara, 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 capybara.